Jos lahkeet laittaa päälle, niin kyllä ne pitäisi olla. Siitä siinä on, kato niitä mantteliikin on jo. Mantteli on liika rankka ja pitkä. Joo. Ja kaikki ne revelit, mitä sulla on, ei noin montaa vyötä tarvinnut. Niin, tarvii kuka vyötä. Mitä sä oot tehnyt? Hei, mä en ottanut muuta maski. Hei, johonkin pussiin sinne. Laavulta vaikka hiiltä vähän, että saadaan naamat musta. Eikö teillä ole mitään mustikkasoppaa? Ei tässä mitään. Vähän mustikka. Vahutaan. Okei. Okay. Hiljaisuus kuvataan, liikutaan tuohon suuntaan. Jari näkyy kello. Jari, sulle näkyy toi ranneketju. Hiljaisuus. Kuvastahan liikutaan tuohon suuntaan kuin 10 metriä. Action! Hyvä. No, mutta kun päätyskin pamaus on tossa. Eli toi antaa vaan niinku tälle väläykselle äänen. Mihin toi pannaan? Toi. Niin. Laitetaan se turpeen taakse. Niin. Tai tuohon tykin taakse, ettei sinä. Mihin sä nyt haluat sen laittaa? Nyt ajatellaan, että se räjähtää täsmälleen samaan aikaan kuin tämä tusahtaa tässä. Joo. Et se antaa sen äänen. Ja tämä on se, mikä on niinku ratkaiseva, että tässä pösähtää. Joo. Eikö se voi laittaa tuohon taakse? Mut, niin miltä se näyttää nyt, kun tässä pösähtää, niin pösähtää tuon tykin takana? Mitä se nyt sitten näyttää? No nyt, siis. Joo, tänne. Tietysti näistä sytykehelmistä voidaan purkaa näitä johtoja. Tuolla me sitten yhdessä. Tänne panee sopivan kiven. Joo. Kuvaajaa päähän. Osutaan kyllä. Voi russi. Nyt jo. Leikitään aika paha. Voi kyllä. Kauemmaksi tupakat. Kukas tämän kentän sytyttää? Silleen jemmassa se kurkki sieltä helmetti otoksesta. Kuusen.
oli sen välissä kuva. Oh, kiikari. Lämö, happoa lukkoihin. Kaada nyt. Äkkiä. Se syövyttää, näillä ei tee kohta enää yhtään mitään. Sikrintti!